19 minuuttia tulee hetken kuluttua täyteen, eli nyt tämä viimeinen kierros ei ole mennyt yhtä vilkkaasti eikä tule menemään yhtä vilkkaasti kuin mitä tuo edellinen, mutta nyt lähestytään hyvää vauhtia kyllä tätä loppusuoraa. Loppuratkaisuja. Kirikamppailuksi menee joka tapauksessa. No niin, ja sieltä tuleekin sitten jo tämä vilkkuauto, mikä tietenkin kertoo meille kaikille sitä, että sieltä ovat pyöräilijät tulossa hyvää vauhtia kohti maalia. Nyt tie auki taivasta myöten, niin kuin sanonta kuuluu. Eli loppuratkaisu tulee olemaan kirikamppailu. Lotta Lepistö tällä hetkellä on siirtynyt kärkeen ja vetää tuota loivaa ylämäkeä ja yrittää karistaa siinä takaa tulevaa joukkoa. Ja kuvassa päätellen onnistuu siinä. Lotta Lepistö tulee ja voittaa Suomen mestaruuden aivan selvällä erolla loppujen lopuksi. Tiukkaa kamppailua sitten muista sijoista. Tuossa sulla viime kilpailut lähti meneen aika lailla hyvin niinku tuossa. Joo, vähän sinne noususuunta. Niin. Pienen kolhun jälkeen niinku lähti kulkemaan aika mukavasti. Joo, että eka 2 päivä mä ajattelin mennä kotiin, mutta sitten 3. päivä oli semmonen avaava ja vanhan puolustakas. Mm. Mikä on ihan hyvä. Kyllä. Tuossa on tietysti aika kivoja etappeja tulossakin, mitä mä katselin, niin Italian kisa ja sitten tietysti EM-kisa ja muuta vastaavaa. Niin. Joo, on tässä niinku tärkeä kuukausi tulossa, että tulisi joku hyvä onnistuminen jostain kisassa. Mm. Ja totta kai toi Italian kisa on nyt semmoinen kiivillä tärkeä, että se on onnistunut. Mm. Kyllä. Toi... Sä sanoit tuossa, että on tosissaan etappi Suomeen tulossa, niin se on aika oleellinen asia sitten kuitenkin, että on niinku semmoinen, vaikka maailmalla asuu, niin on kiva, että on tukikohta täälläkin. Joo, tietysti. Joo, tuo...
mikä sulla on niinku fiilis siitä, että onko sä nyt semmosessa tän kauden niinku optimikunnossa itse vai mitä sä? En oo vielä. Kyllä tässä vielä niinku parantamisen varaa on. Katsotaan. Joo. Niin, kyllä. Totta kai niin ensi vuotta on mietitään. Olisi kiva päättää hyvässä kunnossa kausi. Niin, takkunen toi alkukausi. Mites tässä kisassa, niin tuossa oli aika semmoinen selkeä irtonainen porukka kuitenkin. Joo, siis olisi ollut kiva, jos olisi niinku ollut vähän yritystä muilta. Että. Mm. Oli vähän sellainen yksipuolinen kisa, että minä ja Antoni oltiin sille. Mm. Yritettiin tehdä niitä kovia iskoja. Mutta... Mm. Tää on hankala kisa Suomessa. Mutta on vähän erilainen. Koska maailmalla ei ole yhtä sellaista. Uskin kuitenkaan, että ketä voi virkata oikeastaan niin kuin kisassa. Sillä ei erilaista ajatella. Mm. Onko sulla niihin EM-kisoihin ja näihin niin semmoista omaa selvää tavoitetta vai lähdet tietysti parasta tekemään totta kai tässä vaiheessa? Mutta... Joo, totta kai. Että se riippuu vähän, että miten ne kisat menee tai niin kuin miten muut tiimit ajaa, että se riippuu siitä paljon. Mm. Totta kai toivon, että... Kyllä me ollaan kaveri. Ajaisin fiksusti ja olisin sitten lopussa siellä mukana, mutta katsotaan. Mm. Joo, ei mitään. Kiitoksia, tsemppiä Matti. Kiitos. Jatketaan me vielä vähän tämän päivän kuusta, niin miltä se tuntuu?